Eli moni teistä on tykkää pilapuheluista, joten mä teen tällaisen pilapuhelun montake. Eli tässä on parhaat klipit jaksoilta 1-5. Ja joo, ei mulla tässä muuta. Eli nauttikaa tästä videosta ja käyttäkää koodia Realmakakushopissa. Moro! Halo, toimitatteko te pizzaa? Yes. Joo, eli mä haluaisin mulle ja mun 9-vuotiaille lapselle pizza. Eli mulle oliiveja. Simpukoita. Oma valinta. Oliiveja. Joo, pieni hetki, mä etsin kynäsarjaa. Joo. Elikkä sinulle normaali pizza oliivi. Se on oliivi. Joku väri. Joo. Onko teillä oransseja oliiveja? Meillä on mustaa. Ah. Mustaa. Joo. No kyllä mustakin käy. Entä... Onko teillä tomaattia? Joo, kyllä meillä tomaattia on, joo. Joo, tomaattia. Haluatko kirsikka tomaattia vai normaali tomaattia? Onko teillä vuoriluomutomaattia? Tuore tomaatti kyllä meillä on, joo. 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 Tomaattia. Tuore tomaatti. Sitten... No en minä halua muuta. Sitten lapselleni... Turpa kiinni, lapsi! No niin. Jatkaisin tilausta. Joo. Lapselleni... Tuo reaktio vaan silleen juu. Otatteko te vielä tilausta? Joo, kyllä joo. Minun lapselleni. Sillekin tomaattia. Ja ahventa. Turpa kiinni! Alo? Joo, sano vaan joo. Ahventa. Tuore ahven. Swish. Swish your bags. Täältä naapurista soittanut, että vasta lujen ovi auki, saatana. Täällä? Täällä ovi jäänyt auki. Hei Rosse. Mulla. Mulla? Mistä naapurista soitat? Pirkille tästä viereisestä asunnosta. Mistä paikkakunnalta? Ovi jäänyt auki. No tässä... Onko nyt tässä joku ongelma? Sulla on jäänyt auki. Okei. Okay. Siis ihan tolleen kokonaan ollut auki kun pikon. En mä... ...tää mennä sulkemaan tota tuolta joku saatana kummitus. Siis... Sepposen selälleen vai? Mitä? Onko se ihan Sepposen selällään? Siellä. Se Kasperi äiti. Ihan kokonaan auki, ihan päätty asti auki on. Kyllä no, kumma juttu. Asuuks sä siinä mun siis niinku samassa rappukäytännössä vai? Juu, no, mitä sä laittaa sen kiinni? En mä uskalla. Halo, onko tämä hotelli? Hotelli on. Minä haluan tilata huomiseksi huoneen. Meitä on 5. Okei. Okay. 2 äitiä. Mm. 1 pikkuveli. Ja 1 adoptoitu lapsi. Okei. Okay. Mä haluaisin 4 petistä patjasänkyä. Ja kaapeli-TVn. Joka ei toimi sähköllä. Okei, joo, joo. Kulkupyörän vetovoimaus. Paljonko se maksaa? 100 euroa. 100 euroa. No huomioon, minulla on vain 7 senttiä kukkarossa. Näkemisiin. Näkemisiin. Tappaa sut. Halo. Halo. Tän hetki katsotaan mitä. Okei. No niin, eli halo. Halo.
Haluan tehdä kaksi kebabrullaa, yhdet kebabranskalaiset. Jaa, mikä osoite? Osoite on Perttiniemen kuja 5. Mitä sinä osaa? No en helvetissä lähetä, kun saatat mun tilauksen nyt. Hallo, no, enpä. Hallo, ota mun tilaus nytten. No. Kaksi kebabrullaa. Uudet kebabranskalaiset! Mis maasta ootte? Maassa. Ota vato. Halo? Halo. Tuota noin, niin olimme tuossa lapseni kanssa hetki sitten hiekkalaatikolla. Otit hänen kumisaappaansa, laitat sen täyteen hiekkaa, sullomaan sitä hänen suuhunsa. Voitteko kertoa miksi? Onko? Oletteko te? Tuli väärään paikkaan varmaan. Li***ki oletteko? Mitä? Oletteko li***ki? Kyllä. Niin, no, aloitte juuri, otitte juuri sangua, aloitte tunkemaan hiekkaa lapseni suuhun ja oksentelee ja paskoista. En, en oo kyllä joku toinen. Ei, se oli, se huusi mennessään. Ole tässä on numeron. En oo kyllä minä. No, joku ihan väärin. Osaisitko arvella kukaan? Mitä? Osaisitko arvella, kuka hän on, joka on melkein tappoi lapsen hiekalla? No jos ette ole te, niin näkemiin. Minä jatkan tässä hänen etsimistä. Joo, kiitos. Näkemiin. Joo, moi moi. Halo? Te olette kuulemma, oletteko te äsken tilanneet tuosta kaksi lohihampurilaista tuosta pizzeriasta? Anteeksi, kun mä näin nyt kuule, kun tuo televisio oli niin kovalla. Ai niin, niin että oletteko tilanneet juuri äsken kaksi lohihampurilaista tuosta pizzeriasta? En oo ollut pizzeria. No olethan tilannut kaurahampurilaisia. Ei, en. No kyllä ei, olet. Niin. Ostit niitä koko naapurustollekin. Lasku olisi nyt se 600 euroa. En minä ostanut. No olet ostanut. No miksi sinun numerosta sitten tuli puhelua? Sä halusit 20 kauraa lohihampurilaista. No herra jumala, ei mulla mitään ei oo mitään hajua koko tämmöisestä asiasta. No koko naapurustolla on nyt lohihampurilaisia sinun nimellä, joten maksapa ne. En maksa mitään, haista paska. Kun joksii treunaa pitkin viiteestä alemu. Alo! Mä kun kauppa matkaan tuli ja mun tippu kakkaa housulle, vittu sä kuvaisit mua. Mutta poistaa sen video. Ja ihminen sillä voi mittaa vähän paskaa. No jumalau. Se oli ihan tuli vittu paska. Tippu paskaa housusta läpi ja sä kuvaa. Mitä sä hoittaa? En kerro nimeä, niin sä julkaist musta onko paska video saa. Matti! Kuka soittaa? Matti! Mistä päässä sä oot? No pelkeettä sä... Aha. En yhtään yritä. Matti on Matti. Oot nyt. Kauppaa meni paska, että oli jo paskaa tuli vittu housta läpi perseestä ja vittu sä kuvaisit kaiken. Kuuntelepa, sä poistat sen video. Tää? Poistat sen video. Mitä video? Se kun sä kuvaisit kun mulla oli kakkaa housut läpi vittu. Tahkeesti. Sä poistat sen. Sä poistat sen. Sä poistat sen galleriasta. Halo, sä poistat sen. Mikä ei vastaa, ei vastaa. Halo, teidän paikkana on terveysriski. Tulimme lapsemme kanssa sinne ovenkahvat saatana irtoilee koko ajan. Mitä? Tuota siellä paikkana on terveysriski. Minä tein tästä oikeuteen. Tulimme lapseni kanssa ovenkahvat vaan irtoilee koko ajan saatana.
Oven kahvat. Mies voi tulla sisään, kun lapseni meinaa kuolla, kun oven kahvat irtoilee. Kulmat on niin teräviä. Korjakko oven kahvat, saatana. Mä lopetin tuon. Dig dag paddy whack, give a dog a bone that was taking out your back. Hit you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not a mortal last. With the tool, with the foot, smoking on the giddy green on the scene with the lean. Now my team gonna be Mr. Dream. I achieved no fiend. Can I strip against the cream? I signed on the key 2020 on the scene. She got diamonds on her back. Ask for the